sitten, kun on tippuin ykkösdivariin, niin Mäkkilä siirtyy FTK Tornioon, sitten pelaa Jader Halonen hyvin. Jader, saako tykättyä Haloselle? Halonen, Halosen paikka vielä Jaderille! Ja nyt kyllä saataan FTK-puolustus heti ensi minuuteilla aivan kaisissa. Näin, pallo sitten Hannuksella. Hannuksella laukaus ja sieltä tulee pikku kimmokkeiden kautta pallo sinne Daniela Jaderille ja tänään on jo kaksi kasassa. Ja pieni onni, mutta maalintekijä. Missä Putala hyvä syöttö sen Haloselle. Halonen, Jader takaisin Haloselle ja nyt en olisi aikaa tilaa. Halonen ajautuu ja syöttää sen takalainen. Hannuksella tulee sieltä yrittää vähän väkisin Hannuksella laittaa. Pistä vasuria puumaan ja vasuria. Ja näin sitä sitten antamaan Päkkilä. Alamikko Tervo jää sinne pohjaan. Nyt tulee koko paketin läpi pallo sinne Juntikalle ja Juntika hiljentää Pirkkolan. Sieltä taitaa Tuolan pussiin tämä tilanne. Ja sitten katsotaan. Hannuksella. Ja Hannuksella sijoittaa varmasti pallon maaliin. Ja peli 4-1. Hannuksella 2 vasemmalla tänään. Maalille. Sitten Päkkilä pelaa sinne Alamikko Tervolle. Ja nyt lähtee kyllä semmonen pommi sieltä Alamikko Tervolta, että ei ole kyllä Kolkalla mitään sanottavaa. Sen jälkeen Keränen. Hiputtaa se Jaakolle. Jaako ei saa palloa haltuun. Jader tolpan kautta ja Halonen on siellä seurailemassa tällä kertaa vuorostaan. Ja tuolle oikealle tolpalle. Onko jo kaksi? Evera vaikutti pelin, että tuonne olisi voinut melkein viheltää. Sitten tulee hyvä syöttö Juntikalle, mutta tulee kyllä hyvä torjunta Kolkaltakin. Ja sitten saattaa Hannuksella antaa sinne liukkaria, mutta front pääsee kuin pääsee silti tähän palloon. Jaakolle, Jaako. Toiseen laitaan. Se lähtee pitkä luuppi ja nyt sen avautuu tämmönen poittari 2-2. Juntikka vastaan Laine. Juntikka hyvä syöttö ja jälleen takaisin Juntikalle. Ja on kyllä erinomaisen hieno kavennusmaali 5-4. Front pelaa vielä Alamikko Tervolle. Frontille Sireen iskee tähän. Jader tyhjä maali. Kärkkäri yritys, miten Sireen. Ja Sireen laittaa tyhjiin. Kyllä. Pientä helpotusta kotijoukkueelle, kun peli 6-4. Kahola tästä pallo Jaderille laittaa. Jader. Ja Jader tulee ja laittaa sen hattutempun täyteen, mitä tässä ollaan odoteltu. Vai oliko se jo hattutempu aikaisemmin? 4. maali tälle päivään. Nyt oli 3.